Pika tervehdys Petroskoista. Hengissä ollaan toista päivää täällä ja kuuma hikinen päivä, tosin synkkä ollut ja ravintolassa ollaan käyty ja siitä on video otettu ja sitä tulee sitten Suomen puolella. Täällä on nettiyhteydet äärettömän heikot, koska pitäisi olla venäläinen puhelinliittymä, että pääsisi ilmaiseen internettiin, niin ne jää nyt täältä kyllä lähettämättä, mutta tässä nyt sattumalta hotellissa on päällä tällä hetkellä jollakin salaamaton yhteys, niin käytetään sitä hyväksi. Ja tämmöiset pikaterveiset täältä. Huomenna jatkuu matka Petroskoista koti Vieljärveen ja Kinnermäkeen. Siellä ei ole kyllä mahdollista nettiä enää paljon käytellä. Että se on koto Suomessa varmaan seuraavan kerran sitten, ellei Aunuksessa sitten ennen kotimatkaa. Mutta nyt näihin kuviin. Hengissä ollaan, kuten sanoin, ja kuuma on.